Hennalan hätämajoituskeskuksen perustaminen tuli lahtelaisille täytenä yllätyksenä. Turvapaikanhakijoiden kohtaama vihamielinen vastaanotto nosti Lahden maailmankartalle. Hennalan kaupunginosan asukkaat ovat olleet yllättyneitä hätämajoituskeskuksen perustamisesta vanhaan varuskuntaansa. Lahden kaupunki järjestikin viikon kuluttua tapahtuneesta Hennalan asukasillan, jossa oli tarkoitus vastata kaupunkilaisten kysymyksiin. Ei ole tarkoitus keskustella EU-politiikasta eikä globaalista ilmiöistä, vaan keskitytään tähän meidän alueen omaan pieneen Lahti-kaupunkiin, ja miten me selviämme tästä ja hoidamme tämän tilanteen. Jos teille sopii, niin jutellaan ensin muutama sana siitä, että minkälaisia ihmisiä Hennalassa tällä hetkellä on. Eli millainen tilanne kotimaassasi, kun päätit lähteä? We just saw it totally destroyed. ISIS is there, government is there. We just stand in the middle, the middle of these fighters. Eli kylät oli tuhottu, välillä ISIS oli vallassa siellä, välillä hallituksen joukot. Ihmiset olivat hyvin huolissaan tilanteesta, eivätkä oikein tienneet, että miten tästä eteenpäin, minne mennä. Ja sen takia he tekivät sen lähtöpäätöksen. Minkälaiset odotukset sinulla oli Suomesta? Like me and other people, I think most of our people just need protection. There is no protection in my country. Punaisen Ristin Hämeenpiiri pyörittää tällä hetkellä 9 turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskusta. Näistä 6 on perustettu viimeisen kuukauden aikana. Yritetään vastata tähän valtavaan turvapaikanhakijoiden määrään, mitä on tullut. Tällä hetkellä meillä on yli 17 000 turvapaikanhakijaa tullut tänä vuonna, kun viime vuonna tuli yhteensä 3 500. Ja yhteiskuntamme ei ole ehkä ihan täysin osannut tämän kaltaiseen varautua, mutta teemme koko ajan parhaillaan. Turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskuksia on kahdenlaisia. Puhutaan tämmöisistä odotusajan keskuksista, jotka on paikkoja, missä turvapaikanhakija odottaa sitä turvapaikanhakupäätöstä. Mutta se, mikä täällä Lahdessakin nyt Hennalassa on perustettu viime viikolla todella nopeasti tähän kasvavaan kysyntään, on tämmöinen hätämajoitustyyppinen vastaanottokeskus, joka tarkoittaa sitä, että nopeasti yritetään saada turvapaikanhakijoille katto pään päälle, ruokaa, semmoista perushoivaa, jotta sitten siitä he pääsisivät eteenpäin tänne odotusajan vastaanottokeskukseen. Eli suunnilleen kuinka pitkäksi jää Hennalassa? Me ei osata sanoa että kuinka pitkään yksittäinen turvapaikanhakija siellä on, mutta me olemme tehneet Maahanmuuttoviraston kanssa sopimuksen siitä ensi vuoden elokuun loppuun asti. Tässä teille vähän kuvaa, että minkä verran meillä on ulkomaan kansalaisia tällä alueella, eli heitä on tuommoinen reilu 4000. Ja tässä on nyt tällä hetkellä meidän Lahden kaupungin nämä isoimmat maahanmuuttajaryhmät, eli me ollaan tultu tänne keskustelemaan eikä katsomaan tilastoja, mutta mä halusin näyttää teille nyt vähän, että on meille ennenkin tullut muualta ihmisiä ja käsittääkseni meillä on ihan rauhallisesti täällä sujunut, ettei mitään pahempaa ole. Näillähän on joillakin niin on hyvinkin omaa rahaa ostella kaupasta tuolta merkkivaatteita ja kaikkea muuta, niin jaetaanko näillekin rahaa? On oikeutettu se vastaanottoraha kaikille turvapaikanhakijoille. Ei ole mitään mahdollisuutta kenelläkään viranomaisella tai muuta. Tein vaan sitä, että mikä on kenenkin omaisuus tai mahdollisuus. Vastaanottoraha on lakisääteinen ja että se on tämän suuruinen. Puhutaan hirveän erilaisista kulttuureista, kun puhutaan kulttuurista, jossa nainen ei ole käytännössä mitään. Ja mä haluaisin tietää, mitä keinoja teillä on sopeuttaa heidät tänne, jotta he oppii tämän, että meillä pojat, lapset ja naiset ovat yhtä arvokkaita kuin miehet. Paljonko on äitiä ja lapsia siellä ja paljonko on sitten näitä nuoria miehiä, mitkä ei nyt mitään turvapaikanhakijoita olekaan. Kävelevät tietä pitkin ihaisessa risteyksessä hypäyteet potkivat autot, jopa seisovat siellä liikennevalossa. Siis mä en uskalla enää mennä pihalle. Koska meillä on siellä elämää
oikeasti pysähtynyt paikalle. Minä en uskalla henkilökohtaisesti laskea lasta ulos. Minä vien tyttäreni autoon joka paikkaan. Hän pelkää kuollakseen. No, meidän asukkaat liikkuu siellä 2-3 hengen porukoissa. Pitää paikkaansa. No ei kyllä pitää paikkaansa, ei 2-3. Ihmeellä on vähintään. Asukasillassa tunnelmat kuumenivat ajoittain. Jäi tunne, että Hennalan asukkaat pelkäävät. Nyt tänne muutama viikko sitten perustettiin tämmöinen hätämajoituskeskus pakolaisille. Miten sanoisit, että se on vaikuttanut elämään täällä? Ei mitenkään. Mä ihmettelen, kun siellä niitä on 500 siellä, niin ei niin kuin paljon näy. Kyllähän ne aina siinä vastaan tulee ja huutelee hei ja moi ja minä. Ja peukkua näyttänyt, mä oon vastannut samalla. Ei meidän elämässä ei mitenkään. Ei oikeastaan. Onhan tänne tullut väkeä kadulle pikkusen lisää, mutta hyvin vähän voisi sanoa. Ei ole kyllä henkilökohtaisesti ainakaan. Enpä ole kyllä mitään huomannut, että ei ollut mitään vaikutusta. Tuossa asun ihan ton isomman tien, Helsingin tien vieressä, niin huomaan kyllä aina iltaisin, että siitä menee näitä ryhmiä pakolaisia keskustaan ja sieltä poispäin. Että huomaan nyt sillä lailla. Voisitko sanoa, että olo täällä on turvallista? No on minun mielestä. On. Ja hätämajoituskeskuksen perustaminen, onko se vaikuttanut jotenkin turvallisuuden tunteeseen? No ei kyllä ainakaan minua silleen, en mä itse näe sitä ongelmana mitenkään. Että mua kauheasti pelottaisi mennä koiraan lenkittää tai muutakaan. Niitä on hirveän paljon täällä ja mun lapsetkin kun liikkuu, niin ne vaihtaa tien toiselle puolelle. Ehkä siitä, että mä oon vähän varotellut niitä, koska mä oon huomannut, että ne liikkuu sellaisissa miesporukoissa, nuoria miehiä. Niin totta kai mä nyt tyttäreni puolesta pelkään. Ja oon seurannut uutisia ja kaikkea lehtileikkeitä ja Facebookissa ollaan kaveritten kanssa pongailtu niitä juttuja, niin kyllä se pelottaa ihan sika paljon. Mikä on semmoinen suurin uhkakuva? No semmoinen, että jos ne niin kuin ahistelee tai niin kuin tullaan liian lähelle ja no omien lasten puolesta pelkään enimmäkseen täällä. Ja välillä tuntuu, että ne haluaa sitten niin kuin omaa kulttuuria tuoda enemmän täällä esille, vaikka me ollaan Suomen maassa. Ja en halua provosoida, enkä halua niin kuin mitenkään silleen mollata, mutta en halua myöskään niin kuin enimmässä määrin olla tekemisissä niin paljon niiden kanssa tässä vaiheessa. How does that feel? شو بتشعر انت هون ولا؟ If people are afraid of you. بالنسبة للأصدقاء sad no happy. Me törmätään jatkuvasti informaatioon, joka ei pidä paikkansa valitettavasti. Että on tasoja omaa tuottaa informaatiota, joka ei pidä paikkansa. Me eilen selvitettiin yhtä ilmiantoa, jossa syytettiin meidän turvapaikanhakijoita raiskauksesta. Ja sitten kun se oli selvitetty, niin todettiin, että se ilmianto oli tahallinen perätön. Siihen joukkoon mahtuu monenlaisia ihmisiä monenlaisista elämäntilanteista. Niin kuin tähänkin joukkoon. Me ollaan kaikki tavalla tai toisella samanlaisia, tavalla tai toisella erilaisia. Niin on joka ikinen turvapaikanhakija. Tietysti tietty populaatio tuottaa tietyn määrän rikoksia aina, kun suomalaisia tai ulkomaalaisia. Käsitteleekö poliisi turvapaikanhakijoita kantaväestön samalla viikolla? Totta kai. Joka ikinen turvapaikanhakija tietää, että syyllistyessään rikoksiin siinä turvapaikanhakumaassa hänet tullaan karkottamaan. Mikä ihmeen takia turvapaikanhakija syyllistyisi rikoksiin? Mikä on se motiivi? These people, they don't know your laws, your rules. Just show them the way. Most of them are afraid to go outside their country. He myös pelkäävät lähteä ulos, koska tämä kulttuurien ero on niin suuri, että he eivät tiedä kuinka käyttäytyä täällä. Ja hän toivoi, että heille opastetaan, heille kerrotaan, miten erilaisissa tilanteissa käyttäydytään. Voi olla, etteivät naiset ja lapset uskalla poistua hätämajoituskeskuksesta.